Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Ja nyt sitten on tällainen odotettu koeajo, eli Ford Explorer, ja tää on nyt nelivetoversio vielä, ja saatiin sopivasti tällainen sadekin tähän, että nelivedolle on ihan tarvettakin varmaan. No tuskinpa kauheasti, mutta tämähän on kyllä niin kuin monessa mielessä tässä on paljon niin kuin tuttua. Täällä löytyy vähän mun mielestä samannäköistä näyttöä kuin mitä tuossa Mustangman G-säkin, mutta nyt tämä näyttö vaan on tällainen säätyvä, eli tämä voi laittaa eri kulmiin. Ja sitten olikohan niin, että tonne näytön taakse saa vielä vähän tollaista, oliko siellä joku säilytys? Niin, se on tässä alhaalla tämä säilytystila, niin se voi sitten lukita tavallaan. Että voi jättää jotain vähän arvokkaampaakin tänne ja lukita sen sitten tosta. Mut joo, tuttua ja turvallista löytyy myös, täältä löytyy tietysti Meppi-alustasta Volkswagenista tutut ajosuunnan valitsin. Toi kuljettajan näyttö on ihan varmaan sama komponentti. Ja nämä ovessa olevat peilien säädöt ja ikkunanostimet, niin näähän on ihan samat tietenkin sitten kuin tossa. Ja täällä tää valopaneeli myöskin. Joo, tää on nyt siis neliveto. Tässä on vähän yli 300 hevosvoimaa tehoa ja ihan hyvin tuntuu liikahtavan, mutta ohjaus on aika semmonen pehmeä tai tunnoton. Mä vähän odotin niin kuin jotenkin tiukempaa tästä ohjauksesta, että katsotaan nyt sitten vielä täältä auton asetuksesta, sitähän saa varmaan kyllä vähän säädettyä. Jos mä nyt vaan tähän hätään löytäisin sitten oikein valikon. Voi olla, ettei nyt kyllä löydy. Ja rengasmeluukin täältä nyt kyllä jonkun verran kuuluu, että nyt tietysti sateenmelu kuuluu vielä enemmän, kun tuli tällainen yllättävä sadekuuro. Vähän niinku sellaista Amerikkaa tässä istuimessa, että on aika mitättömät nämä sivutuet ja ei niinku mitään kovin ihmeellistä. Vaikka muuten kyllä löytyy hyvin asetukset penkistä, että pituutta on riittävästi istuinosassa ja korkeutta saa säädettyä sopivasti sekä edestä että takaa, niin siinä mielessä valikat on kohdallaan. Katsotaan mitä on kulutus ollut. 19,4 ja sehän on kyllä hyvä lukema. Täällä on nyt ajettu 58 kilometriä. Niin se on kyllä, taitaa olla tämän päivän pienin kulutus, mitä mä näitä autoja nyt tänään ajanut. Eli tää on nyt tämä auto- ja liikennetoimittajien vuoden auto 2025 koeajopäivä käynnissä ja täällä on nyt mahdollisuus koeajaa sitten kaikenlaisia autoja ja on varmaan aika lailla ennätysmäärä autoja, että yli 60 autoa ja aika monta Exploreriakin täällä on koeajettavissa. Valitettavasti ei Capria vielä, mutta ehkä me saadaan se sitten vielä tämän vuoden puolella koeajoon. Että toiveena olisi sellainen joululahja saada sellainen keltainen Capri jouluksi. Katsotaan onnistuuko se. Ainakin lämmintä tää tuntuu piisaavan, että vähän turhankin kanssa, että pannaan vähän viilennystä. Joo, nyt on ehkä vaikea sanoa tästä melutasosta mitään, koska tää sade tässä on aika voimakas. Ja hyvin kyllä lähtee, ettei sen puoleen ole mitään ongelmia, että suorituskykyä tuntuu olevan. Mä ehkä odotin tästä ohjattavuudesta enemmän sellaista täsmällistä Fordia, mikä Fordilla oli oikeastaan tavaramerkki vielä tuossa vuosituhannen vaihteessa. Mutta se on ehkä nyt vähän muuttanut muotoaan, että ei ole sellaista tunnusomasta napakkaa ohjausta niin kuin niissä Focuksissa ja Mondeoissa oli, mutta varmaan aikansa kutakin ja täällä jossain valikon syövereissä sitten on se säätö, mutta nyt tähän hätään se ei löydy. Ajoprofiili tossa. Pannaan Sport. Okei, no kyllä se vähän parani siitä, mutta kyllä se silti on aika olematon, mutta tietysti renkaista taas riippuu paljon, miltä se sitten lopulta tuntuu. Tuohon rakoon varmasti ehditään. Hyvin ehditään. Ja kyllä selvästi vähän semmonen takapainotteinen on toi. Täältä saa sitten ton luistoneston pois, tai ainakin Sportille.
Joo, paljon on asetuksia, mutta ihan tähän nyt ei löydy oikeat asetukset. Pikkusen meikäläisen polvea kyllä nyt painaa toi keskikonsoli ikävästi, että tämän 5 minuutin ajamisen perusteellakin, niin no joo, ehkä pikkusen jalan asentoon, mutta on tää pehmustettu kuitenkin tosta. Että täällä ei mitään ihmeellisiä haaralevityksiä kyllä pysty tekemään. Ihan samoja komponentteja täällä näkyy olevan kuin Volkswagenissa muuallakin kuin tuossa ajosuunnan valitsemisessa. Ja sehän on hyvä. Nämä on itse asiassa tosi hyvät. Ihmettelen, kun Audissa ei ollut näitä kyseisiä valokomponentteja, vaan siellä oli jotkut ihan erilaiset. Että nämä on tosi näppärät ja tyylikkäät. Mutta nyt alkaa koeajo päättyä tältä erää. Varmasti otetaan tää pidempää koeajoa. Voi olla kyllä, että se Capri tulee ennen nyt Exploreria, mutta kuitenkin tää on varmasti taas näitä kansan autoja Suomessakin, niin varmaan mielenkiintoa riittää. Käykää kommentoimassa, miltä vaikutti nyt ensipurasu ja voisiko olla sulle tämmönen Exploreri sopiva auto. Ja käy myös tykkäämässä videosta ja palataan seuraavalla videolla. Pöi pöi! Täällä on itse asiassa aika syvä tää. Tuolla on vielä tollanen luukkuero. Ihan hyvin käytetty nämä sivutilatkin täältä hyödyksi. Ei kovin kuitenkaan pitkä tämä. Voi ei, täällä on tää kauhea hattuhyllyräimälle, mikä siinä Mac E:ssäkin. Miten ne nyt tämmösen tänne laittaa? No onneksi tää kyllä pysyy vähän paremmin.